Paroni Hämeenlinnasta, Team Piisontalli Kahelit ja auto on Fortsoni. Numerolla 3, Jari Ikonen Ruokolahdelta, Ikotiim ja auto on Maksalaatikko. Numerolla 1, hallitseva Suomen mestari, Jake Piisontalli Kaheleista, Valkeakoskelta ja auto on Tojo. Numerolla 47, 97. Jemina Lahdesta, niin Puka on Rannissa ja auto on Mörsvaahen. Numerolla 22, Potilas Saarinen Lahdesta, niin RS Racing ja auto on Honda. Numerolla 28, Teme Kautalasta, Humppa Motors, Red Baron 323. Ja korjataan, että numerolla 31 on Jampo Lahdesta, Ryppyreikä Racing. Ja auto on Perusvesta, ei numero 3. Ja radalle ajaa numero 20, Sohvi, Orimattilasta, niin joku pikäliä ja auto on Portti. Numerolla 25, Terska Jyväskylästä, ammattiopisto Sessia ja auto on Petra B. Ja numerolla 45, niin Huomila Hummelijoilta, niin Hammerkill, PP Toyota. Thank you.
jatkoon. Numero 1 Jäke, eli hallitseva Suomen mestari, sekä numero 22 Potilas Saarinen. Alkueria on tosissaan 4 ja jokaisessa 2. Kauhoiten liikkuvuutta menee suoraan finaaliin ja loput keräin eri. Finaalissa ajaa 10 autoa. Säännöistä sen verran, että kun auto pysähtyy, niin tuolla tuomaristossa aletaan kellottaa minuutin aikaa. Ja kuljettajalla on 1 minuutti aikaa saada auto liikkeelle. Jos hän ei tämän minuutin sisällä saa autoa liikkeelle, niin hänet liputetaan ulos. Eli vaikka hän siellä seisoisi 59 sekuntia ja saa sen jälkeen auton mitan auton liikkeelle, niin hän saa jatkaa kisaa. Että jatko on siis tästä ensimmäisestä alkuerästä meni hallitseva Suomen mestari Jäke numerolla 1 sekä numero 22 Potilas Saarinen. Ja loput autot meni keräilyyn. Alkuerä numerolla 40 Jampi Valkeakoskelta kisasalli kahdella korteolla. Numerolla 23 Amani Kai Saarijärveltä. Numerolla 60 Jani Petke Kiitistä Riekan Rälläjissä ja auto on tohtori Mulla. Numerolla 95 on tiimi ja auto mikä liää. Numerolla 17 Tene Kotkassa. Auto on Rantahata Racing ja auto Imail. Numerolla 26 Mika Ikonen Imatralta Ikotiimistä ja auto Kristan Alveera. Numerolla 8 Elmo Salosta. Ja auto on Lagolöytö. Numerolla 18 Riska Asikkalassa. Kunkila Racing ja Suomi Leiko on auto. Thank you.
Numerolla 59 Alu Riihimäeltä, Kansas
Thank you.
2 Mulikka sekä numero 59 Allu, joka itse asiassa on kisan nuori kuljettaja, 18-vuotias nuorimies. Eli jako on numero 32 Mulikka ja numero 59 Allu ja loput keväin. Numerolla 3. Nyt on kisa Mari. Kyseessä 53-vuotias Kari Vitonen. Ruokalahdelta Iko Tinkki ja Alkoholin vastalaatikko. Numero 88. Joona Suomalan. Pitäjältä Tikko Tinkki ja Alkoholin Sinista. Numero 54. Thank you.
Ja neljännet alkuperäiset kalan finaali numero 2, Tarko Hyvönen sekä numero 52, Rottajien ja Rottajien. Ja Petelän edessä päästi erässä, kun sytäytettiin tämä eräkseo siitä, että turvamiehet mennään tarkistamaan. Rotorikkaista numero 77 korjastajan, että ei ole loukkaantunut ja kaikki oli hyvin. Tämä on ollut ja ammatiltaan hän on rekkakuski. Kisan ensikertalainen numero 71, Hella Ella. Hän on tosissaan 19-vuotias, eli naisista nuori. Hän lettyy kyllä yhtä nopeasti sen takia, koska hänet nostettiin tuohon harrastajan pääksystä asu. Ja syy tähän harrastukseen on tämä halva laji. Autourheilualalla erittäin edullinen, että autoja saa jopa ilmaiseksi. Hän on kolme lapsen isä Ummelijoilta ja ammatiltaan ajoneuvoasentajasta. Ja nyt aloitetaan välierät ja niitä siis kaksi kappaletta. Ensimmäinen välierä. Numerolla 28, Teme Hemppi, Kautalasta Humppamotor, Reteeran, Kolmenan Koon. Numero 12, Kuhkila Racing, Suomi Heinolla. Numerolla 40, Jantti, Valkeakoskelta, Pimpalantallin Kaheli, auto on Monreal. Numero 4, Rouko Paroni, Hämeenlinnasta, Pimpalantallin Kaheli ja Fortsoni. Numerolla 20, Sohvi, Orimattilasta, Team Jokuvielie ja Fortsi-autona. Numerolla 26, Mika Ikonen, Imatralta, Ikotiin, Nissan Almera. Numerolla 97, Jemina Lahdesta, Kuka on ratissa, on tiimit ja Volkswagen. Numerolla 10, Aku Puk, Järvelästä, Sahir Racing ja Rutinop on auto. Numero 45, I. Huomila, Ummelijoilta, Hammerhill, autona PT Toyota. Numero 25, Terta, Jyväskylästä, ammattiopistos, Tesia on tiimi ja auto on Vestron B. Thank you.
ensimmäisessä välierässä jatkoon numero 10 Aku Puk Järvelästä. Tavil Racing ja auto oli lukinut ja näitä välieriä tosissaan on kaksi kappaletta, joista molemmista yksi menee tilaan. Numerolla 77 kilpaileva Rutturisessa, joka tänään on Minni-hiirenä, on luvannut jakaa kilpailun jälkeen lapsille ja lapsen mielisille ilmapalloja varikolla, mutta siihen pääsee vain vasta kilpailun loputtua. Ei missään nimessä nyt saa mennä. Se oli Imatralta numerolla 3, Siisa Sanhin, Jari Hikonen Ruokolahdelta. Numerolla 71, tosissaan ensikertalainen, ensimmäistä kisalla ajava Hella Ella Järvelästä. Numerolla 19 Joona täältä Lahdesta. Tuleekohan? Edellisen päivänä nähtiin lentävä lähtö, eli sekin on sallittu, jos ei auto on pysäyttämään tuohon. Saa kiertää sitä kehää niin kauan, että erä alkaa. Nyt on Joonalla ilmeisesti ongelmia. Hän näyttää muilta, mikä tuukattaa häntä vähän sen. Lepaa.
Hiltunen, Jari Ikonen. Ja tässä välissä tulee nyt tämä 100 € lahjakortin arvonta. Finaalissa on 10 autoa. Puerolla 23, Sain Samanen, Saarijärveltä, autolla Nissan. Puerolla 59, kilpailu Suorin, August Riihimäeltä. Puerolla 1, hallitseva Suomen mestari Jake Valkeakoskelta, autolla Sojo. Numerolla 32, Sulitta, Valkeakoskelta, Maksuralla. Numerolla 8, Elmo Salosta, Lavolöytöaurolla. Numerolla 52, Kuttajimi, Mastolasta, Alivera-autollaan. Ja numerolla 10, Aku Järvelästä, Rutino. Numero 22, Potilas Saarinen, täältä Lahdesta, ja auto on Honda. Numerolla 3, Kisan vanhin puolestaan, Ikonen Jari, Ruokolahdelta, ja Mastolaatikko on auto. Yeah.
Kai Samanen Saarijärveltä.
No niin, hyvä.
huomenta tuolla. Täällä taitaa jäädä
kierrellä kalvota. Thank you.
tästä just. Vaan se porukka lähtee kotiapäin, ne ketkä vielä kotia meinaa tänään mennä. Kausi jäi viime vuonna johonkin ja joku voitti Suomen mestaruuden ja näköjään vähän niin kuin sama laulu jatkuu, koska hallitseva Suomen mestari nappasi tänään ensimmäisen kahden osakilpailun voiton. Eli Jake Valkea, Koski, Piispa, Tolli, Kahelita, Tojo. Että se varmasti jäi suurin piirtein samaa, mihin viime vuonnakin, niin Suomen mestaruus kakkonen oli tänään kauden aloituskisassa kakkonen, eli Liavonen Marko Joutseno, EKN Racing ja Karin. Ja tämän päivän kolmonen on sitten kovien taistelujen ja nippanappasijoitusten jälkeen. Numero 59 Allu Riihimäki, Kaunisali, Teising ja Keltuainen. Ja päivän nelonen oli sitten kova jokkiskuski, Samanen, Kai, Saari, Järvi ja Nissani. Katsellut tuolla Facebookin päivitykset, siellä on käyty ajelemassa jotain pokaaleita hakemassa muualla. Ja se, että näitä viime kauden 10 joukossa olevia kavereita näyttää olevan finaalissa enemmänkin, koska kauden viime kauden 10 oli tänään aloituskauden ekassa kisassa 5. Aku Puk, Järvelä, Savhi Racing ja Lukino. Vähän se ollut sitten viime kauden pronssimieskään ulkona finaalista. Eli päivä 6. Ikonen Jari, Ruokolahti, Ikotiimi ja Matsolahti. Vahvasti näyttää, että samat miehet enää yllätä tälläkin kaudella. Ja sitten päivä 7. oli Piispan Tallin Kahelin eräskuljettaja. Eli numero 32, Nulikka, Valkea, Koski ja Matsa. Ja tästä erityismaininta voitin pullakahvit kyseisen kuljettajan vuoksi. On tää varmaan oikein. Ja
Ja päivä 8 sitten Maaren olomies potilas Saarinen, RR Racing ja Honda. Hyvä, ette poistanut sitä alkuerästä, kun joku meni sanomaan, että sillä vuotaa pensa, mutta mä katsoin väärää autoa ja menin väärän miehen kippuun. Ja päivän 9 oli sitten viime kauden kokonaiskilpailu 8, eli näitä finaali, tai viime vuoden hyvin pärjänneitä näyttää olevan enemmän ja vähemmän. Eli Elmo Salosta, Tuunu Racing ja Lato Löysä. No, tämän päivän... Ensin kätellä ja sitten sen jälkeen ottaa sen pystyn. Tämän päivän 10 oli sitten kaveri, millä ei varmaan ole enää pallikarvoja. Eli Musta Simi, Nastola, Käkkäräpää ja Ali Meera. Pienet tiaskat tuli sinne kabiiniin muistuttamaan tämänkin lajin vaarallisuudesta. All right, sitten kympin joukko on jaettu ja sitten siirrytään näihin yleisen suosikki Soukaari ja paras yritys pokaaleihin. Ja on merkkailu nää kyllä nyt päin miten sattuu, mutta aloitetaan Soukaarista ja Soukaar menee tänään, eli Soukaar ykkönen. Onko ne tavarapalkinnat pistetty? Ryttiryhmä, hei! Säätöpäin! Täällä on vaihtoehtoisesti ekana saa valkata mitä haluaa. Täällä on 5 kappaletta räikkäliino ja sitten on Hitachin akku. Kone parilla akulla ja sitten on Hitachin rälläkkä. Eli Soukaar ykkönen tänään, Henkka Asikkala ja Kulkkila Racing ja Suomi Neikka. Täytyy antaa erityismaininta. Oli kaveri vielä itse tehnyt uretaanista sen, ettei ollut ostettu jotain puhallettavaa Barbaraa. Tai sitten vaan oli, ettei halunnut uhrata sitä. Ja Soukaar kakkonen tänään, numero 28, Kemppi, Teme Kausala, Humppa, Motors ja Red Baron. Niitä mainintaa tuli osittain autosta ja osittain aktiivisesta ajosta, että joskus tuli mieleen, että voisi vähän käyttää järkeä, mutta ei se Temelle sovi kuitenkaan. Miksi liinat painaa näin paljon? Ja Soukaar kolmonen meni sitten tänään kaverille, mikä rupesi harrastamaan hieman lentämistäkin. Eli numero 51, Tume Kouvolasta, Eskolanmäki Racing ja auto. Sitten paras yritys menee tänään, ei niinkään täällä kisapaikalla suoritetusta toiminnasta, koska se ei jäänyt pelkästään yrittämiseksi, koska tämä kuljettaja pärjäsikin kohtuu hyvin, mutta enemmänkin annettiin siitä, että kun ensimmäinen auto piti laittaa jo romurekan kyytiin, kun se lähtenyt käyntiin, että sitten otettiin tallista oma käyttöauto ja laitettiin se kuntoon ja tultiin vielä ajamalla tänne kisapaikalle ja sen lisäksi vielä päivän 3. Eli paras yritys, Hallu Riihimäki, Countryside Racing ja Keltu Aine. Ja sitten vielä on jakamatta 1 pyykkä. Elikkä sitten on jäljellä vielä perinteisesti tämä yleisen suosikki. Ja yleisen suosikista en nyt kauheasti yllättynyt, kuka sen saa.
Eli Suomi neito Henkka Asikkala Pulkkila reisi. Elikkä seuraava kilpailu haetaan sitten Lempäälässä Tepol Pirkanhovin parkkipaikalla 29. päivä tätä kuuta, eli 4 viikon päästä. Meikäläinen kiittää kaikkia ja hyvää ja turvallista kotimatkaa. Ajakaa varovasti, siellä on liukas.